No niin, nyt rupes löytymään. Tämähän on se Julpukin päämaja. Luulin, että se on korvat. Onkohan me korvatunturilla? Ja jättikuusike vielä. Oi, mikäs tuolla velikka? Oliko tonttu? Joo, on tonttu. On. Oli tonttu. Ja nyt se karkas. Huhhuh. On ne tontut tälle. Arvasin, että se on täällä Pukin maisemissa. Hyvä, että tonttu löytyy. Joo, mutta sehän pitää lähteä arvan rapsutukseen. Kalenterin rapsutukseen ja sitä rapsutella tuossa. Minä vielä katon, jos se tonttu näkyy jossakin täällä, niin minä voisin sitä haastatella, mutta ei, kyllä se meni jo. Valo vilahti vai? No niin, mutta kohta nähellään. Minä menen vähän valosampaan paikkaan, niin rapsutellaan sitten.